Tänään olen kertomassa teille vähän kuvauksen perusteista. Tässä tulee ihan sikana asiaa, eikä tarvitse edes yrittää kaikkea niin kuin imaista itseensä, mutta saatte vähän sanoja tutuksi ja ehkä vähän niin kuin ymmärrätte, miten kamera toimii ja miten teidän kannattaa toimia sen kameran kanssa. Eli välineet, mitä me tarvitaan kuvaukseen, osaako joku sanoa, mikä on ehdoton numero yksi? Sano vaan. Kyllä. Ja sillä kameralla ei tee yhtään mitään, jos meillä ei ole siihen myöskään tallennusmediaa. Ennen on tietysti kuvattu filmille ja nykyään kuvataan muistikorteille. Ja koska meillä on muistikortit, niin me tarvitaan myös sähköä, eli me tarvitaan myös akkuja. Ja sen lisäksi tietysti linssi, joka on se kameran silmä. Ja jos meiltä puuttuu yksi näistä, niin me ei voida kuvata. Eli ennen kuin lähdetään kentälle kuvaamaan, niin me tarkistetaan, että meillä on kamera, linssi, muistikortti ja akku. Ja tavallaan kaikki sen jälkeen on vaan ekstraa. Mutta kun nämä neljä on, niin me pystytään kuvaamaan. Se, mitä te täällä myös saatte käyttöönne, on jalusta ja pohjalevy. Osaako joku kertoa, että miksi me käytetään jalustaa kuvattaessa? Sano vaan. No se kamera pysyy vakaana. Kyllä. Silloin me saadaan tosi staattisia kuvia, koska varsinkin mitä pidempi linssi meillä on, eli mitä zoomimpaa me tehdään, niin sitä enemmän käden tärinä näkyy siellä kamerassa ja siitä kuvasta tulee tällaista, varsinkin videokuvaan kun kuvataan. Eli me tarvitaan jalusta ja siihen jalustaan me tarvitaan aina myös pohjalevy, mikä tulee sinne kameran pohjaan. Eli jos te haluatte käyttää jalustaa, niin tarkistakaa aina, että teillä on jalustassa pohjalevy. Se on semmoinen pieni metallilevy, joka tulee sitten sinne kameran pohjaan ruuvilla. Sen lisäksi, mitä me tarvitaan, on valot ja valojalustat. Ja se, mitä me pystytään valolla tekemään. Katsotaan pieni videonpätkä. Mä joudun tälleen zoomaan tämän, kun tämä ei pyöritä noita tekstejä muuten. Eli katsotaan pieni video valaisusta. Miten te pystytte valolla, koska valo maalaa sen kuvan. Ilman valoa se kamera ei näe yhtään mitään. Eli se on tärkeää, mistä suunnasta valo tulee, minkälaista se valo on. Onko se auringonvalo? Se on tosi kova semmoinen ja tekee varjoja paljon kasvoille. Vai onko se joku pehmeämpi valo, vaikka joku huoneessa oleva valo, hajavalo. Tai jos te kuvaatte varjossa, niin siellä ei tule varjoja, koska te olette jo varjossa. Siellä tulee semmoista tosi pehmeätä valoa. Se, että miten me pystytään maalaamaan ihmisen kasvot valolla, niin katsotaan siitä ihan tämmöinen pieni video. Eli se, mitä te voitte tehdä, niin kattokaa siellä kuvauksissa, mistä suunnasta teidän päävalo tulee. Tuleeko se sivusta? Tuleeko se suoraan edestä? Jos niin kuin teidän valo ja kamera on vierekkäin, niin silloin se usein tarkoittaa sitä, että teidän kohde on tosi flätti. Se ei ehkä näytä niin kuvaukselliselta. Silloin kannattaa siirtyä kameran kanssa ja näyttelijän kanssa pikkusen sivummalle silleen, että saatte toisen puolen valaistua ja toiselle puolelle tulee varjoa. Silloin se on heti paljon mielenkiintoisempi se kuva, siinä on enemmän rytmiä ja se näyttää maalauksellisemmalta. Jos te kuvaatte auringon valossa, niin välttäkää sitä, että aurinko tulee suoraan näyttelijän kasvoille edestä, vaan silloinkin kulmauttakaa näyttelijää, antakaa auringon paistaa pikkusen sieltä niin kuin sivusta sinne toiselle poskelle ja tehdä varjoja toiselle poskelle. Myöskin välttäkää niin kuin vastavaloon kuvaamista, katsokaa aina missä aurinko on. Älkää kuvatko suoraan aurinkoa kohti, koska sitten se tarkoittaa sitä, että teidän näyttelijällä on niin kuin kasvot kokonaan varjossa. Pahimmillaan takana oleva kuva palaa puhki ja näyttelijän kasvoista ei näy juuri mitään. Sitten se, mitä te tarvitsette myös, on mikrofoni ja jos teillä on jotain luureja tai korvanappeja, niin käyttäkää niitä, koska silloin te kuulette sen, että teidän mikrofoni toimii. Sinne ei tule mitään häiriöääntä, häiriösignaalia, minkäänlaista napsutusta. Siellä on patterit, että se toimii. Koska leffa on tosi tylsä katsoa ilman ääniä. Ja jos te kuvaatte niin, että te kuvaatte sen äänen siihen samalle raidalle sen teidän videon kanssa, niin kuin te tuutte tekemään, teillä tulee olemaan tuommoiset DSLR-kamerat ja niissä on mikrofonit päällä.
jos teidän mikrofoni ei ole päällä, niin teidän dialogia ei kuulu. Ja sitten se tarkoittaa sitä, että joudutte joko jälkiäänittämään, eli näyttelijä puhuu mikrofoniin ja sitten leikkauspöydällä siirrätte niitä ääniklippejä niin, että se näyttää siltä, että se ääni tulee siitä videossa. Niin tarkistakaa aina, että mikrofoni on päällä ja sieltä kuuluu jotain. Ja toivon mukaan teillä on myös luurit, että te kuulette, että sinne ei tule mitään häiriöääntä.